siinä, että olisimme varmasti ton Juvalen pystynyt takana pitää, mutta ei mahtanut mitään. Ja samalla nyt Lööp meni sitten M-piste-kärkeen. Joo, nyt se johtaa. Johtaikohan se 4 pisteellä sitten. Mutta on tässä vielä onneksi kisoja jäljellä. Nyt mennään Uuteen-Seelantiin ja se pääsee sinne taas Auratietä ja oli se nyt jotain positiivista kuitenkin meidän asfalttia jossakin, ettei me väliaikoja ja kattoja muuta, niin ero on nyt maalissa, ei me niin kaukana kuitenkaan olla, että kyllä me lähdetään asfaltillekin vielä taistelemaan. Niin, eli tästä rallista nyt kuitenkin opittiin. Mitä opittiin? Niin opittiin, mitä opittiin. Siellä oli